Korvasin, että pitäisi kyllä tämmöisiltä paikoilta löytyä. Sehän kasvaa paikoilla, jossa maanpinta on rikottu tavalla tai toisella laikutusalueella alueella ja sitten noissa hiekkapenkkien laidassa ja porojen kaivuualueella. Ja mä oon kyllä semmoisella paikalla, että korvasin, että pitäisin näistä alkaa jo löytymään. No, täältähän niitä löytyy. Vanha hyvä paikka, ei petä. Ei petä taaskaan, joku on nättiä ja eri kokoisia. Korvasin on tämmöinen tumman ruskea, jopa mustan ruskea, aivomaisesti poimittunut. Korvasieni on kiinni tuossa maassa tiukasti, se kasvu on tämmöistä hiekkaista paikkaa, niin jalan tyvi on hyvin usein hiekkainen. Korvasieni nostetaan maasta tuollaisella kiertävällä liikkeellä kokonaisena. Jalan multainen tyvi poistetaan, kun siinä on vielä pystyasennossa. Ja rapsutetaan tätä hiekkaa pois niin paljon kuin se on mahdollista. Ja jos tänne jalkaan jää tuota hiekkaa, niin poistetaan se jalasta ihan leikkaamalla, ettei se ruoka tulisi kovin hiekkaiseksi. Ja sitten tämmöisellä sutilla, joka on siinä sieniveitsen päässä, tai pullosutilla tai sitten maalipensselillä, putsataan näistä sienistä tämä hiekka mahdollisimman tarkkaan pois. Ja suuremmat korvasienet on hyvä halkaista. Halkaista pienemmille riittää sitten, että ne käsitellään kokonaisina. Tuoreena korvasieni on tappavan myrkyllinen, mutta oikein käsiteltynä myrkky häviää ja sieni on hyvä ruokasieni ja sehän kuuluu kauppasieniin. Tuore korvasieni keitetään 2 kertaan, 5 minuuttia kerralla ja runsaassa vedessä 1 osa sieniä, 3 osaa vettä. Huuhdellaan hyvin keittämisen välillä ja keittämisen jälkeen. Ja korvasieni on hyvä myös kuivattuna, se on hyvä säilöntäkeino. Korvasieni kuivataan rapeaksi ja käyttöön otettaessa kuivattuja korvasieniä liotetaan 2 tuntia ja keitetään sen jälkeen niin kuin tuoreet korvasienet. Ensimmäiset haperot ilmestyvät metsään jo tuossa heinäkuussa. Illan aikana haperoaika on tietysti parhaimmillaan. Haperot on vähemmän käytetty sieniryhmä. Ehkä syynä on se, että haperot ovat tavattoman kauniita. Niiden pintakelmu on ihan pelottavan nätti. Ja sitten toisena syynä lienee se, että haperoiden malto on helposti murenevaa, samoin nämä heltat ja ne on vähän semmoisia roskaavia sieniä. Mutta haperot ovat erittäin hyviä ruokasieniä ja näiden haperoiden käytön toivoisi todella yleistyvän, niistä saa helposti suuhun sopivaa ruokaa. Nuoren sienen lakki on pallomainen, munamainen ja kun sieni sitten kasvaa, niin lakki laakenee ja sitten vanhalla sienellä se lakki on jo ihan tuommoinen suppilomainen. Kangashapero on keskikokoinen, tukeva, oranssinpunainen, harmaantuva maltoinen sieni. Lakki on aluksi puolipallomainen, lähes munamainen, myöhemmin se on laakeneva ja vanhemmalla sienellä lakki on jo selvästi suorastaan suppilomainen. Lakin pintakelmu on helposti irtoava, mutta pintakelmua ei poisteta, ellei siinä ole irtoamattomia roskia. Jalka on valkoinen, tukeva. Heltat ovat valkoiset, ehkä hiukan kellertävät, mutta kyllä niitä valkoiseksi voisi ihan luonehtia. Sienestä poistetaan ainoastaan tuo jalan multainen tyvi ja raaputetaan vähän noita roskia, sientä ei kannata haaskata. Ja sitten otetaan tuo lakkikin irti, niin nähdään onko siellä toukkia. Yleensä haperoissa ovat hyvin helposti toukkaisiksi tulevia. Iso hapero on nimensä mukaisesti suuri, tukeva sieni. Sen pintakelmo on kauniin omenanpunainen, ei koskaan semmoinen äitilänpunainen. Vanhemmiten pintakelmo tuosta keskeltä haalistuu. Pintakelmun punainen väri jatkuu muutaman millin tuossa heltojen kärjessä. Heltat ovat valkoiset, vanhemmiten hieman kellertävät. Malto on valkoista, jalan malto on vanhemmiten hohkoista. Jalassa on punainen häivä.
iso hapero kasvaa yksittäin tai isompina ryhminä tämmöisillä kuivilla tai vähän kosteammillakin kankailla. Ja usein sen seuralaisena on tuo kangashapero. Viinihaperon tuntee siitä, että lakin pintakielmo on tuommoinen kauniin vanhan viinin värinen. Malto on nuorella siellä valkoista, vanhemmille se on harmaantuva. Tuoksu ja maku on tälläkin siellä mieto. Että erinomainen ruokasieniä kuuluu kauppasieniin. Sillihaperon tuntee tästä sillin tuoksusta ja sitten yksi sillihaperon hyvä tuntomerkki on se, että malto vanhemmalla sienellä ruskistuu ja myöskin sitten kun sientä valmistetaan ruoaksi, niin se ruskea väri siinä säilyy. Kaikki heltosienet leikataan heltojen mukaisesti, ettei niitä murenia tule liikaa ja haperokin leikataan noin 0,5 sentin viipaleiksi ja käyttötarkoituksen mukaan hieman, että jos nämä kuivataan, niin leikataan silloin näin suoraan 0,5 sentin viipaleiksi. Mutta sitten jos aiotaan niitä käyttää esimerkiksi heti ruoanvalmistuksen ja tarkoitus saada tämmöisiä pieniä kuutioita, niin sitten leikataan se vielä poikkipäin. Ja jalka leikataan haperoilla ja monilla muillakin sienillä pitkittäin viipaleiksi tuolla lailla silipastaan. Ja sitten jos se laitetaan kuivumaan, siellä tässä onkin toukkia. Jos se laitetaan kuivumaan, niin sen voi laittaa tällä tavalla viipaleina, mutta sitten jos siitä aikoo tehdä heti ruokaa tai on käyttötarkoitus sellainen, niin sitten se leikataan tämmöiseksi vielä, niitä sitten tulee kuution omainen palaani. Haperoille ruoanvalmistusta varten ja pakastamista varten esikäsittely on se, että laitetaan haperonpalaset tuonne haaleaan kuivaan kattilaan ja kuumennetaan miedolla lämmöllä sitten tämä kattila niin kauan, että niistä neste irtoaa ja sitten se vähitellen haihtuu. Ja vaikka se hapero tuntuu niin hirveän kuivalta sieneltä, josta tuntuu sitten nestettä tulee ollenkaan, niin kyllä siitä vain kummasti tulee. Tämä tulee kohta sitten ihan kiuhaa ruplattelemaan tuossa nesteessä. Ja kuumennetaan tosiaan niin kauan, että neste haihtuu ja jatketaan sitten ruoan valmistamista tai sitten jäähdytetään ja pakataan muovirasioihin tai niihin rapiseviin muovipusseihin. Sienet kuivataan 40 asteen lämpötilassa ja niin kauan, että kun ne otetaan kokeiksi, niin ne rapsahtaa sitten. Sitten se on hyvä tämmöinen kotikäyttömittari. Kun sienet otetaan käyttöön, nämä kuivasienet, niin ne ennastetaan sitten vedessä, lämpimässä vedessä tuommoinen 20 minuutista 2 tuntiin. Haperot on mukavia kuivattuna. Ne ennastuvat hyvin nopeasti, eli vetävät nestettä itseensä. Nyt me ollaan Vertin kanssa jännällä sieniretkellä. Ollaan etsimässä männyntuoksun valmiskoita minun salaisesta sienipaikasta. Ja koirakin huomaa, että nyt on erikoinen sienireissu kysymyksessä. Tämä tuoksuvalmuska on jännä sieni. Se on ensinnäkin hyvin tiukasti täällä maassa. Sitä pitää ihan kaksin käsin täältä kaivaa ja jos veitsiäkin raskis käyttää. Se ihan napsahtaa, kun sen saa sitten tuolta maasta kaivettua. Ja jalka on useimmiten tämmöinen pitkä. Se voi olla jopa tuommoinen 15 senttiä pitkä tuo jalka. Ja yksi hyvä tuntomerkkihän jalassa on se, että siinä on tämmöinen rengas. Ja renkaan yläpuolelta jalka on sitten ihan tuommoinen hyvin, hyvin vaalean ruskea. Lakki on nuorena, lakin reunat ovat nuorena sisäänpäin kääntyneet. Ja hyvä tuntumerkki tässä lakin pinnassa on se, että tässä on tämmöisiä vähän niin kuin tervamaisia suomuja. Tulee mieleen, että tämä on niin kuin pärekatto tällä männyntuoksuvalmuskalla. Lakin alapinnalla on heltat, jotka ovat voimakkaat. Ne on varsin tiheässä. Lakin reuna on tuossa sisäänpäin kääntynyt. Ja männyntuoksuvalmuskan yksi ehdoton hyvä tuntomerkki näiden edellisten lisäksi on se, että siinä on jäljittelemätön aromaattinen makea tuoksu. Ja se tuoksu viittaa ihan tuonne Itämaille. Kun tämän tuoksun on kerran oppinut tuntemaan, niin sen jälkeen ei ole mitään vaikeutta tunnistaa männyntuoksuvalmuskaa. Kehnäsieni kasvaa melko yleisenä kosteessa
kangasmetsissä ja Lapin tunturikoivikoissa. Kehnäsientä ei oikein yleisesti vielä osata Lapissa hyödyntää. Pelätään, että se sotketaan seitikkiin, mutta se on kyllä ihan turha pelko. Kehnäsienen tuntumerkkihän on se, että tämän lakin pinnalla on kehnää, tämmöistä valkoista tai oikeastaan harmaata helmiäistä. Kuivalla sienellä varsinkin se näkyy, märässä sienessä se ei erotu niinkään helposti. Lakin reuna on ryppyinen ja nuorella sienellähän lakki on tuommoinen munamainen, puolipallomainen ja sitten kun sieni kasvaa, niin se laakenee ja vanhalla sienellä se on tuommoinen sateenvarjon näköinen. Lakin alapinnalla ovat tuommoiset beesinväriset heltat ja helttojen reunat ovat sahalaitaiset. Ja ehdoton kehnäsienen tuntomerkki on se, että jalassa on rengas. Tällä vanhalla sienellä se ei enää oikein näy, mutta tällä nuorella sienellä se näkyy paremmin. Jalassa on tämmöinen sormusmainen rengas. Siitä ei ole kellään, millään muulla sienellä. Se on ihan tämmöinen irrotettava rengas. Ja se on merkki siitä, että kehnäsientä syödään. Ja vielä yksi hyvä tuntomerkki on se, että renkaan yläpuolella on jalassa tällaiset sahalaita kuviot ja taas renkaan alapuolelta jalka on tällainen näin säikeisen näköinen. Punikitatteja on monta sorttia riippuen siitä, minkä puun kanssa ne elävät symbioosissa, mutta punikitatteja pystyy syömään ja viemään kauppankin kaikkia yhteisellä nimillä. Punikitatit. Punikitatti on iso, tukeva sieni. Tämä on tämmöinen keskenkasvuinen. Punikitatti kasvaa hyvin suureksi. On löydetty jopa lähes kilon painoisia punikitatteja. Punikitatin tuntomerkkejä on se, että lakin pintakelmu on, sen väri vaihtelee oranssin punaisesta tiilenpunaiseen, riippuen minkä puun kanssa se kasvaa ja vähän muutenkin kasvupaikasta. Lakin pintakelmu on pikkusen liian iso tälle sienelle. Se roikkuu muutaman millin tuosta reunan yli. Lakin alapinnalla on pillistö, jonka väri vaihtelee vaalean ruskeasta harmaaseen. Jalka on sienellä todella tukeva. Se on aivan liioitellun suuri, mutta sitten kun sieni kasvaa, niin jalka soukkenee lakin kokoon sopivaksi. Jalan hyvä tuntomerkki on se, että siinä on tuommoisia tummia tupsuja. Yksi tärkeä punikitatin tuntomerkki on se, että kun tämän maltoa rikotaan, niin se hyvin nopeasti tummuu. Ja sitä tummumista voidaan sitten nopeuttaa hinkkaamalla tätä reunaa puhtaalla sormella. Punikitattia käytettäessä on muistettava, että sitä on kypsennettävä noin parikymmentä minuuttia. Ja sama kypsennysaika on sitten oltava myöskin kuivatulle punikitatille. Katit ovat semmoinen mukava sieniryhmä, niissä ei ole yhtään myrkyllistä. Pari on semmoista niin väkevää käyttökelvotonta, että niitä ei voi syödä, mutta myrkytysvaaraa tateissa ei ole. Voitatti on ensimmäinen tatti, joka ilmestyy ja voitatti kasvaa yleensä tämmöisillä polkujen varsilla, teiden varsilla, heinikossa. Saattaa se kasvaa tuolla umpimettässäkin ja se on ehdoton männyn seuralainen. Niin pitkälle kuin mäntyä kasvaa, niin voitattia löytyy tuolta Ylä-Lapistakin. Pintakelmun väri vaihtelee vaalean ruskeasta tumman ruskeaan. Jalan ja lakin yhtymäkohta pienellä sienellä on tuommoisen kalvon peitossa, ja kun sieni kasvaa, niin kalvo repeää ja jää sitten renkaaksi tuohon jalan yläosaan. Voitatti on hyvin usein toukkainen, ja sen vuoksi jalka kannattaa heti siitä lakista irrottaa. Ja tämä on nyt voitatti niitä ainoita sieniä, josta sitten poistetaan myöskin tämä lakin limainen pintakelmu. Kosteella säällä se on hyvinkin limainen tämä pintakelmu, mutta näin kuivalla säällä se on hyvin kuiva, tuommoinen suorastaan nahkia. Ja nimensähän voitatti on saanut siitä, että se on kokonaan keltainen sieni. Lakin malto on vaalean keltaista, pillistö on vähän tummemman keltaista ja sitten myöskin jalan malto on tuommoinen vaalean keltainen. Erittäin herkullinen, tosin miedonmakuinen, monen mielistä kaikkein paras sieni, mitä olla voi.
Herkkutatti on Lapissa harvinaista herkkua. Joinakin vuosina sitä tosin saattaa löytyä jo tuosta heinäkuun lopusta elokuun saakka hyvinkin runsaasti, mutta yleensä se on harvinainen. Herkkutatti on maailman halutuimpia sieniä. Se on tavattoman kaunis sieni, että sellainenkin henkilö, joka ei pidä sienistä yleensä, niin kyllä kauniin herkkutatin äärellä sitten heltyy. Herkkutatin toinen nimi on kivitatti, ja se on tietysti saanut nimensä siitä, että herkkutatti on tavattoman kova. Lakin alapinnalla on tiheä pillistö, joka nuorella sienellä on vaalean peesin värinen. Pikkuhiljaa se siitä vihertyy, ja sitten vanhemmalla sienellä se on jo vihreä ja roikkuva. Jalka on hyvin paksu, se on ihan hassun näköisen paksu, ja jalan latvassa on valkoista verkkoa, joka on herkkutatin yksi hyvä tuntomerkki. Kangastatin lakki on pienellä lähes munanmuotoinen, mutta sitten kun sieni kasvaa, niin lakki laakenee ja malto löystyy. Nuorella sienellä se on hyvin kiinteä ja kova. Kangastatti on helppo oppia tuntemaan, kun se on kokonaan keltainen sieni. Lakki on tummankeltainen, sen pinnalla on suomuja tai tulee mieleen, että siinä on vähän räiskitty kanelia. Jalka on lakkia hieman vaaleampi. Jalan lakin alapinnalla on hyvin tiheä tummankeltainen pillistö. Malto on keltainen ja samoin myöskin jalan malto. Kangastatti on erittäin hyvä ruokasieni. Sitä ei ole kovin paljon arvostettu, ehkä sen takia, että sitä kasvaa niin tavattoman paljon, mutta tämä on hyvin monikäyttöinen hyvä ruokasieni, kun se on niin satoisa. Niin joidenkin sienten malto sinistyy käsiteltäessä, se ei välttämättä kaikilla sienillä näin tapahdu. Kangastatti on erinomainen ruokasieni, joka kelpaa hyvin kuivattavaksi tai sitten pannulla omassa nesteessään kuumennetaan ja jatketaan ruoaksi valmistamista tai sitten säilötään. Semmoista syksyä ei olekaan, ettei Lapissa pääsisi herkuttelemaan kangasrouskuilla. Kangasrousku valtaa jäkäläkankaat, mutta kauhean kranttu se ei ole kasvupaikasta. Jos on niin kuiva, että jäkäläkankalla riitä vettä, niin sitten se menee jänkien laitamille ja joskus jopa jängälle. Kangasrousku on helppo oppia tuntemaan. Lakin pinta on sirkinkiiltoinen, kauniin piparkakun värinen. Nuoren sienen lakin pinnalla on nipukka ja nuori sieni on, lakin reuna on sisäänpäin kupera. Mutta kun sieni kasvaa, niin sitten siitä tulee tuommoinen aikuisen sienen näköinen. Lakin alapinnalla on hyvin tiheät, peesinväriset heltat. Jalka on lakkia hieman vaaleampi, se on täytteinen. Ja rouskun se tärkeä tuntomerkkihän on se, että kun sen maltoa tai heltastoa rikkoo, niin siitä tulee runsaasti valkoista, muuttumatonta maitiaisnestettä. Kangasrousku on kirpeä sieni ja sitä pitää keittää niin kuin rouskuja yleensä ja keitetään 5-10 minuuttia. Kangasrousku on monen lappilaisen mielestä se ainut oikea sieni ja sen kirpeyden takia juuri. Parhaimmillaan kangasrousku on marinaadeissa, salaattina ja jos pitää, että se on pikkusen liian kirpeä, niin sitten sitä voi sekoitella muiden rouskujen kanssa. Ja kangasrousku sopii erinomaisesti jauhelihan jatkeeksi ja pataruokkiin. Karvarousku on sellainen, joka viihtyy näissä koivikoissa. Se on ehdoton koivun seuralainen. Karvarousku on sellainen rousku, jonka varmasti kaikki tuntevat. Sehän on tavattoman kaunis, tuommoinen porsaan punainen, pinta on vyöhykkeinen. Ja lakin reuna on nuorella sienellä voimakkaasti sisäänpäin kääntynyt ja se on karvainen. Karvaa ei sitten tarvitse poistaa perattaessa. Lakin alapinnalla on hyvin tiheässä olevat vaalean peesinväriset heltat. Jalka on lakkia hieman vaaleampi ja seinä voi olla reikää sisällä jonkin verran. Ja
tässä niin kuin aina kaikissa rouskuissa niin tulee sitten tietysti maitiaisnestettä. Se on ehdoton rouskun tuntomerkki. Haaparousku lymyää kosteassa sammalessa puiden alla. Se tekee sienijuuren hyvin monen puun kanssa, mutta runsaimmillaan sitä löytyy tällaisista kosteista kuusikoista. Haaparouskua on olemassa kahta sorttia. On haaparousku ja kalvashaaparousku. Haaparousku on väriltään tumma, se on kookas sieni. Lakin pinta on vyöhykkeinen. Nuoren sienen reuna on lakin reuna on sisäänpäin kääntynyt. Heltat ovat tiheät, vaalean peesin väriset. Jalka on kasvupaikasta riippuen enemmän tai vähemmän pitkä. Se on ontto. Ja tälläkin rouskulla on tuntomerkkinä se, että maitiaisnestettä tulee runsaasti. Maitiaisneste saattaa muuttua vihertäväksi keitettäessä tai suolasienissä, mutta sitä ei kannata säikähtää. Kalvashaaparousku on haaparouskua hieman vaaleampi. Useimmiten sen pinta on limaisempi kuin haaparouskussa ja sen malto on myöskin ohuempi kuin haaparousku. Tatit ovat helppoja ruokasieniä. Kun ne siellä metsässä poistetaan jalan multainen tyvi ja viottuneet paikat, niin sitten täällä kotona ei tarvitse mitään muuta kuin alkaa silppuamaan. Ja muistetaan sitten tietenkin, että tateista ei tarvitse poistaa tätä pillikerrosta. Tateista kannattaa osa kuivata. Kangastatti on erinomaista kuivattuna. Mutta jos tatteja on kovin paljon ja kuivauskapasiteettia normaaliolossa on kovin vähän, niin silloinhan kannattaa ehdottomasti tatit myöskin kypsentää omassa nesteessään. Rouskut ja korvasienet ovat lähes aina sieniä, jotka esikäsitellään keittämällä. Kangasrouskujen keittoaika on 10 minuuttia ja haaparouskulla se on 5 minuuttia. Karvarouskut on 10 minuutin keittämisen vaativia. Keittoaika lasketaan sitten siitä, kun vesi alkaa uudelleen kiehumaan